Morjes ja tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden mielenkiintoinen keissivideosarjan osan pariin. Ja tämähän on nyt tavallaan osa kolmonen. Tässä osassa mä kerron vähän teille tuon autoliikkeen erittäin mielenkiintoisesta suhtautumisesta Suomen lakiin. Siis siitähän mä oon toki kertonut ennenkin, mutta tässä on nyt taas vähän uutta. Ja niin poispäin. Mä tässä päätin tän kuvailla samalla ja höpistä samalla, kun oon menossa muuta kuvaileen. Et sitä mä en nyt tietenkään paljasta, että mitä oon menossa kuvaamaan ja mihin oon menossa kuvaamaan, mutta se selvii sitten aikanaan ehkä, kun kyseinen video julkaistaan. Mutta pistetäänpä tunnari tähän väliin ja siihenkin mä vähän lisäsin uutta. Ja jatketaan aiheesta sen jälkeen. Joo, elikkä tossa kun juttelin sen korjaamon kanssa, joka auton korjas jo aikaisemmin, tää tieto on mulla ollut jo vähän aikaa, että ei ole nyt tullut, niin kuitenkin selvisi sitten, että tähän ilmestyi tavallaan uutta ominaisuutta tähän autoon sen korjauksen aikana. Ja he sanoivat, että kyllä ne on ollut siinä koko ajan, ettei ne siitä johdu, ettei niitä ominaisuuksia olisi ollut tai tätä ominaisuutta olisi ollut, vaan se johtuu siitä, että se, mikä boksi se nyt olikaan, mikä siinä korjauksen yhteydessä vaihdettiin, niin se on toiminut viallisesti siitä asti, kun auto on mulla ollut. Ja sen takia auto ei ole ilmoittanut, oho, nyt meinas kamera kaatua, sen takia auto ei ole ilmoittanut tästä kyseisestä toiminnostaan. Eli tämä toimintohan on siis se, että tuohon keskusnäytölle ilmestyy teksti, akkua lämmitetään parhaan mahdollisen latauksen saamiseksi, tai miten se nyt meneekään sanaa tarkasti, en muista. Silloin kun navigoit Teslan omalle laturille, eli Superchargerille. Ja tota ilmoitusta ei tullut koskaan ennen kuin tämä auto kävi siellä korjauksessa. Ja nyt sitten kun sitä selviteltiin, niin se boksi on ohjannut siis väärin auton lämmitintä heti siitä asti, kun tämä auto mulle tuli. Ja ilmeisesti tämä boksi on ollut siis hajalla ja viallinen jo koko ajan. Ja sitten sen viallinen ja virheellinen toiminta oli edesauttamassa sitä, että toi akun lämmitin meni ja hajosi. Toki niitä akun lämmittimiä hajoaa muutenkin, mutta näin. Mutta se, että miksi akun lämmitin ei sitten ole hajonnut ennen kuin nyt mun käytössä, johtuu siitä, että tämä autohan on tuotu Hollannista. Ja sielläpä ei tuommoista akun lämmitystä tarvita niin paljon kuin tarvitaan Suomessa. Ja varsinkin nyt silloin, kun tämä hajosi, kun oli niitä 20-30 asteen pakkasia, niin se ohjausyksikkö ei sitten antanutkaan komentoa oikein sille lämmittimelle, vaan se taisi pamauttaa vähän liian kovalla teholla tai jotain muuta siellä koko ajan, mikä sitten poltti sen lämmittimen suojausvastuksen. Tai sen suojauksen vastus, mikä nyt onkaan, en ymmärrä. Mulle viisaammat on kertonut tätä asiaa, että miten tää meni. No, mä tietysti olin sinne autoliikkeeseen sähköpostitse yhteydessä, että tämän on ilmennyt, että tämä osa on ollut rikki jo silloin, kun auto on mulle tullut. Ja samoin laitoin tiedot kuluttajariitalautakunnalle kaikki ne korjauspapereineen ja auton
infojen, mitä auto antoi, niin eri lailla kuin ennen. Ja kaikki tämän pistin kuvat ja pistin tarinat ja pistin datan, mitä on saatavilla. Niin autoliikepa on sitä mieltä edelleen, että ei tämä kuulu heille. Että he pysyvät kannassaan, että he ovat korvanneet sen 30%. Ja mun olettama on, että he on korvanneet sen 30% nimenomaan kuluttajasuojan kautta tai siihen liittyen, ei tämän lisäturvan kautta. Missään vaiheessahan he ei ole edelleenkään mitään päätöstä antaneet, mihin tämä heidän 30% perustuu. Mutta kun he toivat esille, että ikäolettamaa ja muuta osista, no joo, he ovat tavallaan oikeassa. Tämmöinen ikäolettama systeemihan on Suomen kuluttajasuojalaissa ollut. Se koskee tietysti osia, mitkä rikkoutuu tai viottuu sen jälkeen, kun auto on ostettu. Se ei saa olla ollut viallinen silloin, kun auto ostetaan. Niin kuin tässä mun tapauksessa osa oli jo rikki ja viallinen silloin. Mutta heidän tulkinnassa ja kannassa on tämmöinen pikku mutta, että tämä ikäolettama systeemi poistui Suomen kuluttajasuojalaista lokakuussa 2022. Ja jos mä nyt ihan oikeassa on, niin viime vuosi, milloin mä tämän auton ostin, niin oli 2023. Niin eipä syksyllä 2023 enää ole voimassa laki, mikä on kuopattu lokakuussa 2022. Mut joo, he vastasivat jopa kuluttajariitalautakunnalle, että olemme oikein ystävällisesti ja avokätisesti suostuneet kaikesta huolimatta korvaamaan tämän 30%. Mut joo, heidän nettisivuillaankin ja näin poispäin, on tainnut jo sanoa aikaisemminkin, niin on ohjeistusta ja pykäliä ja muuta kerrotaan kuluttajan oikeuksista, mutta ne on tämän jo vanhentuneen lain mukaisia. Jos eivät nyt sitten ole viimeisen kuukauden aikana niitä sinne muuttaneet, en ole käynyt katsomassa, että mulla on kopiot kaikesta, mitä heidän nettisivuilla luki silloin, kun tätä asiaa ruvettiin selvittelemään. Mut joo, ei siitä asiasta oikeastaan sen enempää, mutta tosissaan siitä huolimatta, että on pystytty todistamaan, että auto oli viallinen jo ostohetkellä, niin heidän mielestä he eivät ole velvollisia korjaamaan, tai siis korvaamaan koko remontin kustannuksia, vaan sen osaan. Mut joo, se siitä. Eipä tässä tällä kertaa tämmönen pikkupäivitys tähän asiaan välissä. Ja meitse menee tonne kuvailemaan vähän muuta. Mut jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistäpä nyt tilaukseen ja seuraa kanavaa muutenkin. Ja muutakin autoaiheista on tänne tulossa. Toki myös retkeilyä ja matkailua ja kaikkea sellaista. Nähdään, se on moro!